häntä! Näyt miten mä pistin sillä. Sano moi kameralle. Älä mitä mä teen. Mä tapaan to. Miksen päälle? Vino! Onks sun friikemi? Sano Realmi ylläpidolle moi. Ei mitä mä pistin sille. Oh my god, bro! En mä voi tappaa tota, ootko tosissas? En keskeytä, en varmaan keskeytä. Tästä tulee hauska klippi. Eikö, Veno? Ei pääs. Veno, pysty hakkaa sitä? Ei. Kato, mulla on vippini. Kato myös mun armarit. Veno! Veno! Se on täällä! Tuu tappaa tää. Huijari! Huijari! Tapetaan häkkeri. Tapetaan häkkeri. Tehdään sillä. Tehdään video. Kuinka tapoimme häkkerin Realmin. Ai että, tää menee YouTubeen, tää muuten menee YouTubeen. Koska kaikki haluaa nähdä tämmösen klipin. Kyllä mäkin haluaisin nähdä tämmösen klipin. Mä tapoin häkkeri just. Äijä, mä tapoin just häkkeri. Mennään uuteen maseen ja katsotaan onko siellä. Ei, mä vielä halua sitä bännää. Mennään uuteen maseen. Moi turhis. Turhis pääset sä alueen ulkopuolelle. Ei juman kautta. Ei juman kautta. Kuinka tapoin häkkerin Realmin partyssa? Tää menee YouTube nimellä ei skave. Ei oo clickbait. Mä tapoin häkkärin käytännössä. Ei oo clickbait. Ysä. Mersu, voiko sun äänestä mennä YouTubeen? Tai no ei sua kyllä varmaan kuulu, mutta siinä. Juu, tää ei oo häkki, mä tiedän, että tonne pääsee. Ei se kuole sinne. Itse asiassa, Mersu, tuu säkin tänne. Hakataan tää. Mersu, tuu tähän.
Mersu! Mersu, arvaa mitä mä tajusin. Ei kun Mersu päästä se pois sieltä, miissaan sen. Pino! Se piikkaa! Koita saada sieltä ulos, niin mä meissan sen. Koita saada se ulos. Oh my god, bro! Voitko lopettaa se häkkäämistä? Tai okei, tää ei oo mun mielestä häkki, koska mun mielestä ihan pääsee, mutta voidaan mä en kuole, mutta tää ei hauskaa. Et voi vahingoittaa tiimiläisiäsi. No pystyykö mä breach-väppää täällä? Toivottavasti tätä ottaakin indikaattoria saa käyttää tää reaalisesti, sitten mä saan jotain bänne. Yes! Äijä, sä tapoit just häkkerin käytännössä. Mut nyt kautta kautta p-kick. Okei, ei kikata sitä. Mennään Aksi sitä vastaan. Älä tapa sitä vielä. Aselios. Ei kun mä taisin itse asiassa jo kikkaa sitä tai jotain, en mä tiedä mitä siinä tapahtuu. Ehkä se vaan halusi liivaa. Ui. Miten sä voitat mut Aksessa?